Tervetuloa tähän Innoverin CE-merkintäkoulutukseen ja ensimmäiseen luentoon, jonka aiheena on, mitä rakennustuotteiden CE-merkinnät ovat. Mun nimi on Juhani Tolvanen ja tuun pitämään tämän ensimmäisen luennon teille. Tämän ensimmäisen luennon tarkoituksena on vähän johdatella tähän aiheeseen, eli CE-merkintöihin. Ja oikeastaan tämä ensimmäinen luento jakautuu kahteen osaan, että ihan alussa vähän luodaan sitä kontekstia tähän CE-merkintöjen ympärille, eli että ymmärretään vähän paremmin, että millä tavalla tämä rakennustuotteiden CE-merkintä liittyy yleisesti kaikkien tuotteiden CE-merkintään ja hyväksyntään. Ja sen jälkeen vähän käsitellään tarkemmin sitä, että mitä se rakennustuotteiden CE-merkintä tarkoittaa, ja lopuksi vielä katsotaan sitten, että minkälaisia tehtäviä se rakennustuotteiden CE-merkintään kuuluu. Mutta aloitetaan ihan siitä vaan, että käsitellään vähän, että mitä nämä CE-merkinnät yleisesti on. Ja ensimmäisenä haluaisin sanoa, että CE-merkinnät ei ole mikään uusi juttu, ja CE-merkintöjä sinänsä on ollut olemassa yli 20 vuotta, oikeastaan siitä lähtien, kun CE-merkinnät tuli pakolliseksi Euroopan unionissa myytäville koneille ja laitteille. Eli CE-merkintöjä on ollut hyvinkin pitkän aikaa. Ja nykyään CE-merkinnät on sitten laajentunut koskettamaan hyvin monenlaisia tuotteita ihan niin kuin laidasta laitaan, että meillä on CE-merkintäpakko muun muassa leluissa. Että jos nykyään menee vaikka ja katsoo palapeliä, niin siinä on todennäköisesti CE-merkintä. Sen lisäksi CE-merkintä löytyy esimerkiksi kaikista elektronisista laitteista, kännykästä, läppäristä, televisiosta. CE-merkintä löytyy partakoneesta, hammasharjasta, kaikista lääkelaitteista, ja nykyään niitä alkaa kyllä nähdä CE-merkintöjä ihan näissä rakennustuotteissa, eli peileissä, ikkunoissa, ovissa ja niin edelleen. Ja oikeastaan CE-merkintäpakko tulee siinä vaiheessa yhdelle tai yksittäiselle tuoteryhmälle, kun se määrätään pakottavaksi lainsäädännön puolelta. Ja samalla sitä lainsäädännön puolelta annetaan ohjeet siinä, että miten yksittäiset tuotteet pitää CE-merkitä ja mitä vaatimuksia siihen CE-merkintään liittyy. Ja vähän sitä CE-merkinnän laajuuttakin kuvastaa se, että nykyään on yli 25 erilaista direktiiviä ja asetusta, joilla jokaisella määrätään CE-merkintä pakolliseksi yhdelle tuoteryhmälle. Eli on meillä esimerkiksi matalavolttidirektiivi, joka määrää CE-merkintäpakon kaikille sellaisille tuotteille, jossa jännite pysyy tietyissä rajoissa. Sen lisäksi on konedirektiivi, joka määrää CE-merkinnän pakolliseksi kaikille koneille. Sitten on rakennustuoteasetus, mikä tuli nyt viime vuonna voimaan, tai vuonna 2013 voimaan. Ja sitten on lelujen turvallisuusasetus ja niin edelleen. Ja näitä niin on 25 kappaletta, joka niistä määrää oman tuoteryhmänsä CE-merkinnöstä ja antaa sitten omat ohjeet, että miten CE-merkintöihin päästään. Yleisesti voidaan kuitenkin sanoa, että CE-merkintä ei ole mikään tae laadusta, eli rehellisesti sanoa, että paskakin tuote voidaan CE-merkitä. Hyvinkin rankasti yleistä voidaan sanoa, että CE-merkintä on jonkinlainen tae siitä, että tuotteen käytöstä ei pitäisi aiheutua vaaraa, jos sitä tuotetta käytetään se CE-merkinnän mukaisesti ja miten se valmistaja on ajatellut. Eli CE-merkintä sinänsä ei ole missään tuotteessa tai laadusta, vaan enemmänkin semmoinen turvallisuusmerkki. Tässäkin on hyvin paljon tuotekohtaisia vaihteluja ja lainsäädäntökohtaisia vaihteluja. Mutta ei käydä liikaa näitä yleisesti CE-merkintöjä, mutta sen halusin vaan tässä todeta heti alkuun, että CE-merkintöjä on ihan kaikkialla. Että ei tule semmoinen olo, että nyt rakennustuotteet on yksilöityjä pikkuvalmistajista rakennustuotteiden osalta niin kiusataan turhan takia. Vaan se on enemmänkin, että rakennustuotteet tuodaan osaksi tätä eurooppalaista lainsäädäntöä, minkä mukaisesti niin kaikki tuotteet pyritään CE-merkitsemään. Suomessa periaatteessa rakennustuoteasetuksen voimaantulo 2013 teki CE-merkinnästä pakollista, ja se on Suomessa tehty kansalliseksi laiksi sellaisen lain kuin laki eräiden rakennustuotteiden tuotehyväksynnästä kautta. Ja suurimmalle osalle tuotteista tuli rakennustuotteista tuli CE-merkintä pakolliseksi 2013, mutta sen jälkeen tähän CE-merkinnän piiriin on
tullut yhä uusia tuotteita sitä mukaan, kun on julkaistu uusia standardeja. Ja esimerkiksi 2014 tuli CE-merkinnät pakolliseksi kantaville teräsrakenteille, ja nyt ne on laajenemassa erilaisille muovituotteille ja niin edelleen. Mutta nämä yleisesti niin CE-merkintäpakko on ollut rakennustuotteilla vuonna 2013. No pelkästään tämä lain olemassaolo ei tee CE-merkinnästä pakollista. Ei mennä nyt tarkemmin siihen, miten tämä rakennustuoteasetus eroaa muista lainsäädännöistä, mutta periaatteessa rakennustuoteasetus määrää, että CE-merkintä pitää hankkia rakennustuotteelle siinä vaiheessa, jos tuoteryhmälle on tehty harmonisoitu standardi. Eli tämä harmonisoitu standardi on periaatteessa vaatimuksena, että voidaan CE-merkitä yksittäinen rakennustuote. Ja siinä vaiheessa, jos meillä on tuoteryhmällä olemassa harmonisoitu standardi, niin se CE-merkintä tuleekin pakollinen. Se on pakko CE-merkitä. Näitä harmonisoituja standardeja on useita satoja kappaleita ja jokainen niistä koskettaa erilaista tai yhtä tuoteryhmää. Että on olemassa esimerkiksi tämä kantavien teräsrakenteiden harmonisoitu standardi eli 10991, kiviaineksessa CE-merkintästandardi eli harmonisoitu standardi 13242 ja ovilla ikkunalla 13241 ja niin edelleen. Mutta harmonisoidun standardin tunnistaa normaalista standardista siinä, että harmonisoidussa standardissa on liite ZA, eli se on siinä standardin perässä, ja se on se harmonisoitu liite, joka antaa ohjeet siitä, että miten se tuote pitää CE-merkitä. No, tämä on ehkä ihan kaikki kiva ja silleen, mutta jos oikeasti halutaan miettiä konkreettisesti, että mistä tiedetään, että onko standardi harmonisoitu vai ei, ja mistä tiedetään, että tuleeko oma tuote CE-merkitä vai ei, niin siihen on olemassa erittäin hyvä paikka, jonka nimi on henhelpdesk.fi. Katsotaan nopeasti, että mitä tänne henhelpdeskin kuuluu ja miten sitä kannattaa käyttää. Eli jos me mennään henhelpdeskiin, niin tässä on tämä etusivu, eli kannattaa kirjoittaa tuohon hakupalkkiin henhelpdesk.fi. Ja tässä on heti etusivulla sanotaan yleisesti, täällä on ihan OK-tietoa, ei mitään parasta, mutta ihan OK-tietoa yleisesti CE-merkinnöstä. Mutta mikä täällä on todella hyödyllistä on tämä hakukenttä tässä heti etusivulla. Ja tällä voidaan etsiä harmonisoituja tuotestandardeja. Tämä ei ole mikään virallinen hakukone, mutta tämä on erittäin hyvä ja mä itsekin käytän tätä jatkuvasti. Jos pitää niin selvittää, että tuleeko joku tuote CE-merkintä vai ei. Jos vaikka tähän mietitään, että haettaisiin vaikka, että me valmistettaisiin ovia, niin tähän pitäisi kirjoittaa hakusana, jolla me haetaan harmonisoituja tuotestandardeja. Ja tässä tapauksessa hyvinkin yksinkertaisesti kirjoittaisin vain pelkkä ovi. Haetaan, jonka jälkeen löydetään kaikki mahdolliset harmonisoitut standardit, jotka on esitetty tässä, joiden kuvauksessa tai otsikossa esiintyy sana ovi. Ja periaatteessa tässä tapauksessa meidän valmistajana pitäisi käydä jokainen näistä standardista läpi ja katsoa, että kuuluuko tämä meidän valmistetut ovet sen standardin soveltamisalaan. Jos meidän tuote kuuluu sen soveltamisalaan, niin siinä tapauksessa meidän täytyy CE-merkitä se meidän tuote. Hyvä puoli tässä on, että me ei todellakaan tarvitse ruveta ostamaan näitä kaikkia standardeja, vaan jos me klikataan tästä otsikkorivin alta tai otsikkosarakkeesta sitä standardia, niin me saadaan, otetaan vaikka nyt ihan sattumanvaraisesti tämä ovi. Niin me nyt nähdään tämmöinen tarkempi kuvaus tästä ovista, ja tästä me huomataan jo vähän, että mihin tämä standardi ulottuu. Ja tässä tapauksessa se ulottuu teollisuusliike- ja toimistorakennusten sekä autotallin ovet ja portit. Eli tämä olisi hyvinkin semmoinen laaja käsite, että mihin tätä standardia pitää käyttää. Jos me halutaan nähdä vielä tarkemmin, että mihin se soveltamisala menee, niin me käydään katsomaan SFS:n verkkokaupasta, eli tässä näin nähdään, että mitä tuotteita tämä standardi koskettaa. Jos me todetaan tämän soveltamisalan lukemisen jälkeen, että meidän tuote kuuluu tämän soveltamisalan piiriin, niin meillä on siinä tapauksessa CE-merkintäpakko. Eli nopeasti tiivistän. Hakukenttään kirjoitetaan hakusana, jonka jälkeen saadaan listaus mahdollisista harmonisoidusta standardeista, eli nämä kaikki on harmonisoituja standardeja, ja näiden mukaan pitää CE-merkitä tuote.
Sen jälkeen klikataan jotain näistä standardeista, niin saadaan se lisätiedot auki ja sen jälkeen vaan klikataan tuossa SFS-verkkokauppa auki ja saadaan täältä se soveltamisalan tarkempi kuvaus. Ja sitten jos meillä tuote kuuluu tämän alle, se tarkoittaa, että meidän pitää CE-merkitä tuote. Ja jos ei löydetä yhtään semmoista harmonistettua standardia, joka koskettaa meidän tuotetta, niin tässä vaiheessa voidaan nostaa kädet niin sanotusti pystyyn ja tuulehtaa, että meidän ei tarvitse CE-merkitä meidän tuotetta. No se oli ehkä lyhyt kierros tänne Hen Helpdeskiin. Ja jos siitä, esimerkki siitä, että miten me voidaan etsiä niitä harmonisoituja standardeja. Mutta tärkeintä tässä on muistaa se, että jos on olemassa harmonisoitu tuotestandardi, niin meidän täytyy CE-merkitä se meidän tuote liitteen ZA mukaisesti. Vaikka sitä äsken vähän aikaa sivuuttiin tuossa yleisesti, niin nyt halusin vielä painottaa sen, että erityisesti rakennustuotteiden CE-merkintä on pelkästään ominaisuuksien ilmoitusmenettely. Ja se ei todellakaan takaa laadukasta tuotetta. Ja jos mietitään sitä kaikkein se CE-merkinnän sisintä, niin se on vain yhdenmukainen tapa määrittää ja ilmoittaa rakennustuotteen ominaisuudet. Eli täällä on avainsanoja niin yhdenmukainen tapa määrittää ja ilmoittaa ominaisuudet. Eli käytännössä tätä tarkoittaa sitä, että koko Euroopan alueella myytäville tuotteille, jos niissä on CE-merkintä pakko, niin on yhdenmukaistettu tapa, miten niiden ominaisuudet ilmoitetaan ja miten ne ilmoitettavat ominaisuudet pitää määrittää. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että esimerkiksi koko Euroopan alueella on yhtenäistetty sanastoa, että mitä tarkoittaa esimerkiksi tuotteen säilyvyys, mitä tarkoittaa tuotteen kantavuus, mitä tarkoittaa kiinnikkeiden kestävyys, mitä tarkoittaa puhdistettavuus, mitä tarkoittaa rakeisuus ja miten se pitää määrittää se kyseinen ominaisuus. Periaatteessa ennen CE-merkintää niin jokainen valmistaja on periaatteessa voinut sanoa, että meidän tuote on säilyvä tai hyvin säilyvä. Ja yksi valmistaja voi määritellä säilyvyyden, että jos jätetään tuonne pihalle, niin se kestää 24 tuntia. Ja toinen valmistaja voi olla määritellyt säilyvyyden, että he pitää kestää 10 vuotta. Eli meillä on ollut eri termejä käytetty ristiin tuotteiden ominaisuuksien kuvailussa. Mutta tämä on nyt poistuu CE-merkinnän myötä. Ja CE-merkintä standardoi ja yhdenmukaistaa keskeiset tuotteen ominaisuudet. Että niissä ei ole enää mitään tulkintavaraa. Ja periaatteessa tämän perusteellahan sitten asiakas pystyy vertailemaan tuotteita helposti keskenään, kun me tiedetään, että jos meillä on kaksi vaikka teräsrakennetta ja molemmilla on annettu kantavuus, me voidaan tietää, että molemmat valmistajat on määrittänyt kantavuuden samalla tavalla. Jos toinen antaa kantavuudessa 1 ja toinen antaa kantavuudessa 2, niin me tiedetään, että tämä on 2 kertaa parempi kuin tämä 1. Eli siinä ei ole enää mitään tulkinnanvaraa, vaan se asiakas voi olla täysin varma, että ne ominaisuuskantavuus on määritetty samalla tavalla ja se tarkoittaa samaa asiaa. Se, että CE-merkintä on ominaisuuksien ilmoitusmenettely nyt on hyvinkin yksinkertainen huomata siinä vaiheessa, jos katsotaan CE-merkintää. Ja tässä nyt huomataan suoraan, että CE-merkintä ei ole mitään muuta. No, tässä ylhäällä on tiedot valmistajasta ja periaatteessa standardista, että mitä me on käytetty, mutta tässä on pelkästään listaus tuotteen ominaisuuksista. Sama juttu tässä. Meillä on listaus tuotteen ominaisuuksista. Tässä meillä on liikennemerkin CE-merkintä ja tässä meillä on käsikäyttöisen portin CE-merkintä. Eli tässä ylhäällä on tunnistetiedot ja sen jälkeen meillä on vain listaus oleellisista ominaisuuksista. Ja se, miten tässä valmistaja on esimerkiksi määrittänyt, että kiinnikkeet on hyväksytty, niin se on määritetty standardin mukaisesti. Eli jos meillä on 2 valmistajan liikennemerkki ja molemmissa kiinnitykset on hyväksytty, niin me voidaan olla varmoja, että ne tuotteet on toistensa kanssa vertailtavia. Tai jos pistekuorman kestävyys on PL2 ja toisella on pistekuorman kestävyys PL1, niin me voidaan olla varmoja, että ne pistekuorma ensinnäkin tarkoittaa samaa asiaa molemmille valmistajille ja me voidaan tietää, että tämä PL2 on parempi kuin PL1.
niin tässä tapauksessa ainakin. Eli CE-merkintä ei ole mitään muuta kuin listaus tuotteen oleellista ominaisuuksista. Ja onkin sitä sivunut tässä aika paljon, että CE-merkinntä sen lisäksi, että se on vain listaus niistä oleellisista ominaisuuksista, niin se myös yhtenäistää sen tavan, jolla ominaisuudet selvitetään. Koska nyt tullut taas se CE-merkinnän ohje tulee sieltä harmonisoidusta standardista. Ja se harmonisoitu standardi ensinnäkin listaa ne ominaisuudet ja standardoi ne ominaisuudet, mitkä voidaan ilmoittaa CE-merkinnässä. Ja sen lisäksi se myös antaa yksityiskohtaiset ohjeet, että miten se ominaisuus pitää selvittää. Eli standardi antaa selkeät ohjeet, miten tuulivoiman kestävyys pitää esimerkiksi selvittää, miten dynaaminen lumikuorma pitää selvittää, miten värikoordinaatit ja luminanssitekijät pitää selvittää ja niin edelleen. Tässä ei nyt mennä tarkemmin tähän mikroyritysten helpotukseen, kun tämä on hyvin tietyissä tapauksissa mahdollinen ja tullaan käymään sitten tuoteryhmäkohtaisessa koulutuksessa läpi, jos on näitä yhtään mahdollista käyttää. Mutta käytännössä CE-merkintä on siis listaus oleellisia ominaisuuksia ja yhdenmukainen tapa, jolla ne selvitetään. Ikävä puoli näin niin valmistajan kannalta, jos mietitään käytännössä nyt ominaisuuksien selvittämistä, on se, että vaikka ne ohjeet ominaisuuden selvittämiselle on annettu standardissa, niin hyvin usein siinä samassa standardissa ei kuitenkaan sanota, että teen näin tai toimin näin. Sen sijaan se viittaa toiseen standardiin tarkempien ohjeiden osalta. Ja sitten mitä meille tapahtuu, se ikävä juttu, niin meillä on sitä harmonisoitu standardi, joka määrää sen CE-merkinnästä ja antaa myös sen ohjeet, että kuinka se CE-merkintä pitää kiinnittää. Sen jälkeen tarkennuksissa viittaa vaan muihin standardeihin. Eli meillä voisi olla vaikka harmonisoidussa standardissa ominaisuus dynaaminen lumikuorma, eli mitä se pitää määrittää. Mutta se standardissa voisi olla, että määritä dynaaminen lumikuorma, mutta katso se määritysmenetelmä standardista X. Katso, miten määritetään, tai oleellinen ominaisuus on kiinnikkeiden kestävyys, katso standardista Y, mitä se pitää tehdä, ja niin edelleen. Ja todellisuudessa tämä standardin kokonaismäärä, mitä pitää noudattaa yhdessä CE-merkintäprojektissa, riippuu hyvin paljon projektin aikana tehtävistä valinnoista, mutta se on yleensä 1–30 kappaletta. Eli meillä on yksi harmonisoitu standardi, millä me joskus pärjätään, mutta sitten meillä voi olla näitä viitestandardeja, ja meillä voi olla viitestandardeja, ja näitä voi tulla 30 kappaletta. Pahimmassa tapauksessa, mitä me tiedetään, jos joudutaan menemään kaikki viitestandardit läpi, niin on 200 kappaletta, mutta tämä on niin erikoistilanne, että käytännössä me ei ole koskaan nähty tämmöistä tapausta. Ja sen sijaan ne viitestandardin määrä pyörii siinä 30 maksimissaan. Mutta tiivistetysti tässä alussa, niin CE-merkintä ei ole mikään takuu laadusta, vaan se on yhtenäinen tapa ilmoittaa ja selvittää tuotteen ominaisuudet. Ja tästä seuraa se, että meillä CE-merkityt tuotteet on keskenään vertailtavissa, koska niiden ominaisuuksien ilmoittamisessa käytettävä sanasto on yhtenäistä, ominaisuudet itsessä on standardoitu ja määrityksessä käytetyt menetelmät on samat. Eli siinä poistuu se valmistajan harkintavalta ominaisuuksien määrittelyyn ja selvittämisen suhteen. Ja jos meillä on 2 CE-merkittyä tuotetta edessä, niin niissä on annettu sama ominaisuus. Me voidaan olla varmoja, että se ominaisuus on vertailtavissa. Ja voidaan tehdä kuluttajana ja tilaajana ehkä informoituja päätöksiä sen suhteen, että mitä me halutaan käyttää, koska ne tuotteet on vertailtavia. Katsotaan sitten vähän tarkemmin, mitä vaatimuksia rakennustuotteen CE-merkinnälle on. Eli nythän me on vähän puhuttu yleisesti siitä, että mikä se CE-merkintä on, mutta puhutaan nyt vähän tarkemmin, että mitä se vaatii. Eli sitähän me on puhuttu, että CE-merkintä on tuotteen ominaisuuksien ilmoitusmenettely periaatteessa. Mutta käytännössä CE-merkintä perustuu kahteen askeleeseen, että ensimmäinen askel, että me määritetään tuotteen ominaisuudet.
Eli määritetään ne ominaisuudet, mitä me halutaan ilmoittaa CE-merkinnässä, ja sen jälkeen selvitetään, että mitkä luokat tai tasot meidän tuote täyttää. Eli onko vaikka kiinnitykset hyväksytty, onko säilyvyys hyväksytty, hylätty vai mitä se on. Mutta yksi vaihe on tämä tuotteen ominaisuuksien päättäminen, että mitä me halutaan selvittää, ja sitten sen jälkeen niiden määrittäminen. Toinen, mikä vaihe tähän jokaisen CE-merkintäprojektin kuuluu, on laatujärjestelmän kehittäminen. Tämä laatujärjestelmä on vähän heittomerkeissä, koska se englanniksi tarkoittaa Factory Production Control System, eli oikeastaan tuotannon valvontajärjestelmä. Me käytetään laatujärjestelmä-sanaa, vaikka se on vain väärä, mutta ihan sillä, että se on sen verran tuttu sana. Mutta mikä se idea tässä on, että meillä on kaksi vaihetta, että meillä on tuotteen ominaisuuksien selvittäminen ja sen jälkeen laatujärjestelmän rakentaminen. Ja tässä vaiheessa voisi jo sanoa, että tämä laatujärjestelmä ei tarkoita mitään ISO 9001, vaan se on huomattavasti kapeampi laatujärjestelmä, mitä tähän vaaditaan. Se kuitenkin pitää olla dokumentoitu, mutta katsotaan mikä näiden se suhde on ja miksi tämä tilanne on tällainen. Ja se oikeastaan lähtee siitä, että rakennustuotteen CE-merkintä on voimassa ikuisesti, kunhan niiden ominaisuuksien pysyvyydestä voidaan varmistua. Eli niin kauan kun se voidaan olla varma, että ne ominaisuudet ei ole muuttunut siitä, kun me on ensimmäisen kerran testattu. Ja ihan ääritapauksessa me tänään CE-merkittäisiin yksi tuote ja samalla määritettäisiin vaikka sen ominaisuus, mekaaninen lujuus. Me voitaisiin periaatteessa käyttää sitä samaa CE-merkintää ja samoja tuloksia tästä ikuisuuteen. Sillä oletuksella, että meidän valmistusprosessi ei merkittävästi muutu, eikä sitten se tuotteessa käytetyt materiaalit juurikaan muuttuisi. Mutta sen testauksen ja laatujärjestelmän suhde paljastuu tässä näin, että me periaatteessa määritetään ne ominaisuudet, mitä me halutaan ilmoittaa ennen kuin me laaditaan CE-merkintä. Eli tässä tapauksessa me oltaisiin standardiohjeiden mukaisesti määritetty ominaisuus, mekaaninen lujuus ja vakavuus, ja me olisi saatu sille arvo hyväksytty. Eli tämä olisi tehty ennen kuin CE-merkintä kiinnitetään. Ja sen jälkeen meillä tulee se hetki, kun me CE-merkitään se meidän tuote. Tämä on hetki 0, eli CE-merkinnän kiinnityshetki. Tämän jälkeen meillä on käytössä tuotannon laadunvalvontajärjestelmä, joka rakennettiin myös ennen tätä CE-merkinnän kiinnittämistä, mutta se on periaatteessa käytössä tässä näin CE-merkinnän kiinnittämisen jälkeen. Ja siellä se tuotannon laadunvalvonnan avulla me voidaan varmistua jatkuvasti tästä ikuisuuteen, että se mekaaninen lujuus ja vakavuus, mikä me määritettiin ja CE-merkinnän kiinnittämistä, on edelleen hyväksytty. Eli siinä on se pointti, mikä tulee, että CE-merkintäprojekti koostuu juurikin tästä tuotetestauksesta, joka tapahtuu ennen CE-merkintä ja CE-merkinnän kiinnittämisen jälkeen sitä tuotannon laadunvalvonnan pyörittämisestä, jolla varmistetaan, että nämä ominaisuudet on samat. Eli on säilyy ne alkutestauksessa saadut ominaisuudet. No, tähän mennessä on puhuttu aika yleisellä tasolla siitä, että tuotetestaus ja laadunvalvonta ja niin edelleen. Mutta totuus on siinä, että standardissa on esitetty hyvinkin yksityiskohtaiset ohjeet siitä, että mitä se CE-merkintä vaatii. Standardissa on annettu ensinnäkin se, että kuka tekee mitä, eli mitä valmistaja saa tehdä, mihin me tarvitaan ehkä jotain ulkopuolista apua. Standardi myös määrittää hyvinkin tarkasti se, että mitä ominaisuuksia CE-merkinnässä voidaan ilmoittaa. Sen lisäksi standardi antaa hyvinkin tarkat vaatimukset siinä, että missä laajuudessa tulee toteuttaa se tuotetestaus aluksi, ennen kuin me kiinnitetään CE-merkintä. Ja sen lisäksi antaa myös hyvinkin tarkat ohjeet siitä, että miten se tuotannon laadunvalvontajärjestelmä pitää toteuttaa ja minkälaisia asioita meidän pitää huomioida siinä laadunvalvontajärjestelmässä. Mutta käytännössä standardissa on jokaiseen ongelmaan annettu tarkat ohjeet siitä, että miten pitää toimia. Mutta lähdetään tutkimaan ekana sitä, että mitä tämä tarkoittaa, että kuka tekee mitäkin ja kuka saa tehdä mitäkin.
Että ihan ensimmäisenä tulee niin ymmärtää, että tässä CE-merkintäprojekti on periaatteessa jaettu tai CE-merkinnässä tehtävät on jaettu kahteen osaan. Eli meillä on valmistajan tehtävät ja sitten meillä on ulkopuolinen eli kolmas osapuoli. Kolmannen osapuolen tehtävät. Ja jollain tasolla se standardi aina määrittää, että mitä tehtäviä valmistaja saa tehdä suhteessa tuotetestaukseen ja laadunvalvontaan, ja mitä tehtäviä pitää antaa kolmannelle osapuolelle suhteessa tuotetestaukseen ja laadunvalvontaan. Mutta käytännössä kaikki rakennustuotteet on jaettu vaatimuksenmukaisuusmenettelyyn tai vaatimuksenmukaisuusvarmentamisluokkiin niiden oletetusti aiheuttaman riskin mukaisesti. Se idea on siinä, että mitä kriittisemmästä rakennustuotteesta on kyse, niin sitä enemmän CE-merkintäprojektissa täytyy käyttää ulkopuolisia ja kolmansia osapuolia, kuten testauslaboratorioita ja ilmoitettuja laitoksia joissain tehtävissä. Ja meillä on luokkia 4-1+, ja näiden kolmannen osapuolen tehtävät kasvaa luokan pienentyessä sitä, että 4 valmistaja vastaa kaikesta, ja 1+ suurin osa tehtävistä ja tämmöistä varmentamisesta on jouduttu antaa kolmannelle osapuolelle, kuten esimerkiksi tuotetestaus. Eli parhaassa tapauksessa, jos puhutaan hyvinkin vähäkriittisestä tuotteesta, eli puhutaan vaikka suihkuseinästä tai kiviaineksesta, jota käytetään sorateille, tai hyvinkin tämmöistä ei-kriittisestä tuotteesta, niin me puhutaan silloin luokasta 4. Ja silloin valmistaja voi itse tehdä se tuotetestauksen ja varmistaa myös, että se laadunvalvontajärjestelmä on sellainen kuin se vaaditaan. Mutta taas 1+, niin se valmistaja on edelleen vastuussa laadunvalvontajärjestelmän rakentamista, mutta silloin tämä kolmas osapuoli varmentaa, että se laatujärjestelmä on ok, ja sen lisäksi vastaa myös sen tuotteen ominaisuuksien määrittämisestä. Mutta se juttu tässä on se, että valmistajan ei itse tarvitse ruveta miettimään, että kuinka kriittisestä rakennustuotteesta me nyt puhutaan omien tuotteiden kohdalta, vaan se on suoraan annettu standardissa. Ja nyt puhutaan taas sitä liitteestä ZA, joka on käytännössä standardin kaikkein tärkein osa. Jos mitään muuta ei osaa standardista katsoa, niin kannattaa opetella katsomaan liitettä ZA, joka antaa ohjeet siihen CE-merkinnän kiinnittämiseen. Tässä meillä on kahdesta eri harmonisoidusta standardista otettu tämä liitteestä ZA, tämä vaatimuksenmukaisuuden osoittamismenettely, eli tämä, mitä äsken katsottiin. Ja tässä meillä on rakenteellinen teräs- ja alumiinikokoonpano, ja tässä meillä on annettu luokaksi 2+, ja tässä meillä on liikennemerkit, ja tässä on annettu luokaksi 1+. Eli tässä on periaatteessa annettu suoraan tämän koodikielellä se, että kuka vastaa mistäkin ja mistä valmistaja voi ottaa vastuu ja mistä pitää antaa vastuu kolmannelle osapuolelle. Niitä ei taaskaan tarvitse arpoa, että missä laajuudessa pitää antaa vastuut kolmannelle osapuolelle, vaan siihen on olemassa erilaisia taulukoita ja listauksia. No, tässä on periaatteessa esitetty ne mahdolliset luokat, eli meillä on niitä vaatimuksenmukaisuuden varmentusmenettelyjä 1+, 1, 2+, 3 ja 4. Ja kuten muistatte sitä alusta, niin nämä valmistajan tehtävät vaikeutuu sitä mukaan, kun liikutaan 4 1 tai 1+. Ja silleen, että meillä olisi 4 on kaikkein vähiten tehtäviä ja valmistaja voi vastata kaikesta, eli valmistaja voi vastata tehtaan sisäisestä dokumentoidusta laadunvalvonnasta, ja valmistaja voi myös vastata tuotetyypin määrityksestä, eli periaatteessa tyyppitestauksesta, eli niitä tuotetestauksesta. Ja sitten kun me liikutaan kohti 1+, niin valmistaja edelleen vastaa tuotannon sisäisestä laadunvalvonnasta, mutta nyt tuotesertifiointilaitoksen pitää todeta, että tämä laatujärjestelmä vastaa standardin vaatimuksia. Sitten sen lisäksi niin valmistaja vastaa
erillisen testausohjelman mukaisesta lisätestauksesta, ja tämä tuotesertifiointilaitos varmistaa, että se on kaikki vaatimukset täyttävä, ja sen lisäksi tuotesertifiointilaitos vastaa pistokokeiden testaamista ennen kuin tuote saatetaan markkinoille. Eli hyvinkin paljon tehtäviä on annettu kolmannelle osapuolelle, eli tuotesertifiointilaitokselle, jota periaatteessa kutsutaan ilmoitetuksi laitokseksi CE-merkinnöissä. No, täällä on sitten osa tämmöisiä varmentamismenettelyjä, kuten tämä 3, jossa valmistaja vastaa esimerkiksi tehtaan sisäisestä dokumentoidusta laadunvalvonnasta, ja sen lisäksi osa tuotetestauksesta on annettu ulkopuoliselle testauslaboratoriolle. Tämmöisessäkään tilanteessa tämmöisessäkään tilanteessa ei valmistajan tarvitse ruveta arpomaan siitä, että mitä tehtäviä ja mitä se käytännössä tarkoittaa nämä, vaan standardissa on annettu hyvinkin tarkat ohjeet siitä, miten tämä työnjako tapahtuu tässä tuotteen CE-merkinnässä. Ja tässä meillä on taas teräs- ja alumiinikokoonpanojen standardin esimerkkinä. Ja tämä on taas liitteestä ZA. Tässä sanotaan ihan selkeästi taas, että valmistajan tehtäviä on alkutestaus, tehtaan sisäinen laadunvalvonta ja näytteidenotto, testaus ja tarkastus tehtaassa. Ja sen lisäksi tässä on sanottu, että ilmoitetun laitoksen tehtäviä on nämä. Ja tässä vielä sanotaan, että kuinka tämä kyseinen vaihe pitää tehdä. Eli tuossa on annettu selkeästi, mitä valmistaja tekee, ja tässä on se, että mitä ilmoitettu laitos tekee. Ja tästä ei voida poiketa, kun hyvin yksittäisessä tapauksessa, mutta niitä ei oikeastaan kannatakaan ajatella. Mutta nyt jos tässä taas ajatellaan sitä, että mitä CE-merkintäprojektin kuuluu, eli meillä kuuluu tämä tuotteen ominaisuuksien määrittäminen, ja sitten kuuluu tämä tehtaan laadunvalvonnan järjestäminen dokumentoidusti. Nyt unohdetaan vähäksi aikaa tämä ilmoitetun laitoksen tehtävät, ja mitä ilmoitetulle laitokselle on annettu tehtäviä. Niin mietitään pelkästään tätä alkutestausta. Niin tämä standardi aina antaa suoraan ohjeet, että mistä meidän pitää katsoa, että miten tämä alkutestaus pitää tehdä, mutta sen lisäksi standardi antaa myös suoraan ohjeet, että mitä ominaisuuksia voidaan ilmoittaa. Eli valmistaja ei taas itse pysty päättämään, että mitkähän ominaisuudet ilmoitetaan CE-merkinnässä, vaan ne vaihtoehdot on annettu tässä standardissa taaskin liitteessä ZA. Hyvin usein se standardi antaa useita vaihtoehtoja, minkälaisia ominaisuuksia voidaan ilmoittaa, mutta niitä kaikkia ominaisuuksia ei tarvitse ilmoittaa. Ja itse asiassa lainsäädännön kannalta niin pitää ilmoittaa ainoastaan yksi ominaisuus. Eli semmoinen ihan täydellinen nolla-ilmoitus ei riitä, vaan pitää olla vähintään yksi ominaisuus ilmoitettu ja selvitetty. Ja tähän antaa nyt ihan hurjasti vaihtoehtoja valmistajalle. Eli jos on tavoitteena pelkästään se, että saadaan CE-merkintäoikeus mahdollisimman vähällä vaivalla, niin silloinhan meidän kannattaa vain etsiä sellainen ominaisuus, mikä on hyvin helppo selvittää ja ilmoittaa se. Ja vielä etsiä sellainen ominaisuus, minkä aina pystyy valmistaja itse määrittämään. Silloin me voidaan tehdä tämä CE-merkintäprojekti hyvinkin nopeasti ilman, että meidän tarvitsee palkata testauslaboratoriota ja vain ainoastaan huonossa tapauksessa niin hyödyntää tuotesertifiointilaitoksia tai ilmoitettuja laitoksia. Mutta niin se kannattaa tässä muistaa, että standardi antaa useita mahdollisuuksia, että mitä ominaisuuksia ilmoitetaan CE-merkinnässä, mutta valmistajan täytyy minimissä antaa yksi ominaisuus. Ja tässä nyt on meillä taas kaksi oikeaa esimerkkiä. Eli tässä meillä vasemmalla on kantavien teräsrakenteiden standardi ja tässä meillä on liikennemerkki. Eli kantavien teräsrakenteiden valmistaja pystyy ilmoittamaan nämä ominaisuudet osana tuotteen CE-merkintää. Ja liikennemerkkien valmistaja pystyy ilmoittamaan nämä ominaisuudet osana liikennemerkin CE-merkintää. Ja ainoastaan nämä ominaisuudet, mitä tässä on ilmoitettu. Eli CE-merkintään ei saa tuoda mitään
erikoisia ja omakeksimiä ominaisuuksia, vaan se CE-merkinnän sisältö on annettu tässä standardista. Ja nyt jos me oltaisiin kantavan teräsrakenteen valmista, niin me voitaisiin päättää, että me määritetään joko kaikki näistä ominaisuuksista, osa näistä ominaisuuksista tai vähintään yksi näistä ominaisuuksista. Eli jos me haluttaisiin päästä periaatteessa mahdollisimman helpolla, niin otetaan täältä esimerkki. Me liikennemerkeille määritettäisiin pelkästään, että kiinnikkeet, että onko meidän kiinnikkeet hyväksyttyjä vai hylättyjä. Ja siinä se. Mutta aina tämä ei ole niin kaikkein järkevintä ja sitä tullaan käymään myöhemmin läpi, että miksi ei ole aina järkevää selvittää pelkästään yhtä ominaisuutta, mutta tässä sanon sen, että tämä standardi antaa maksimimäärän ominaisuuksia ja minimimäärä on 1. No siinä kun me puhuttiin, että CE-merkintä on pelkästään ominaisuuksien ilmoitusmenettely, mutta me puhuttiin myös siitä, että standardi antaa ohjeet, miten se ominaisuus pitää määrittää, niin tässä meillä on selkeästi se. Eli jos me halutaan määrittää ominaisuus hitsattavuus, niin silloin meidän pitää määrittää se tässä tapauksessa standardin kohden 4.3 ja 5.4 mukaisesti. Sama juttu, jos me halutaan määrittää vaakavoimien kestävyydestä kiinnikkeet, niin tässä on tämä standardin kohta, jonka mukaan meidän pitää se määrittää. Me ei voi itse ruveta soveltaa, että miten me mietittäisiin tämä, vaan se on tarkasti annettu tässä näin, että miten se kiinnikkeen vaakavoimien kestävyys pitää määrittää. Ja sama juttu kaikille näille ominaisuuksille, että meillä on se ominaisuus annettu siinä, mikä me voidaan ilmoittaa CE-merkinnässä, ja sen jälkeen meillä on annettu se tapa, että miten se tulee ilmoittaa siinä CE-merkinnässä. No nyt me on puhuttu periaatteessa tästä tuotetestauksesta hyvinkin yleisellä tasolla, ja ollaan todettu, että CE-merkintä on pelkästään ominaisuuksien ilmoitusmenettely, ja siellä harmonisoidussa standardissa annetaan ohjeet siitä, että mitä ominaisuuksia me voidaan ilmoittaa, ja myöskin, että miten se pitää määrittää se ominaisuus, mitkä me halutaan ilmoittaa. Ja sitten lainsäädännön puolesta tulee se, että tämä standardi antaa sen maksimimäärän ominaisuuksia, mitä me voidaan ilmoittaa, ja vähintään meidän pitää ilmoittaa 1. Niin katsotaan nyt myöskin hyvin tässä ensimmäisessä koulutusvideossa hyvinkin yleisesti sitä, että minkälaisia vaatimuksia sille laatujärjestelmälle on annettu siellä standardissa. Eli jos muistatte sen, äsken katsottiin se taulukko, missä oli jaettu nämä työvaiheet valmistajan ja ilmoitetun laitoksen välille. Ja tässä oli annettu tämä alkutestaus, että miten se pitää suorittaa. Niin sama juttu tässä niin on annettu, että miten tämä tehtaan sisäinen laadunvalvonta tulee toteuttaa. Ja tässä halusin vain painottaa sitä, että ei käydä, tämä laadunvalvontajärjestelmä kuitenkin vaihtelee hyvin paljon standardista riippuen. Ja halusin vain todeta tässä sen, että tämä sama standardi antaa ohjeet siitä, että miten se laadunvalvontajärjestelmä tulee toteuttaa. Ihan niin kuin tuossa alkutestauksessa tuoteominaisuuksien ilmoittamisessa, että se on tarkat ohjeet tässä standardissa, mitä siinä pitää käsitellä. Mutta se ei todellakaan vaadi mitään ISO 9001, vaan noudatetaan tämän standardin, sen harmonisoidun standardin ohjeita. Ja tässä tapauksessa me katsotaan tämän harmonisoidun standardin lukua 6.3 ohjeiden osalta, että mitä meidän pitää käsitellä siinä. Ja seuraavissa luennoissa me tullaan käymään tarkemmin läpi sitä, että mitä se tarkoittaa just teidän tuotteen kohdalla, että mitä asioita sen pitää käsitellä. Pari asiaa vielä halusin nostaa tästä ihan, ettei jää liian epäselväksi. Niin ensimmäinen on tämä alkutestaus, eli näiden ominaisuuksien selvittäminen, ja sen lisäksi tämä laatujärjestelmä tulee tehdä dokumentoidusti. Ja se perustuu ihan siihen, että CE-merkintä ei anota mistään, vaan se on itse asiassa valmistajan antama vakuutus, että se tuote täyttää se standardin vaatimukset. Eli CE-merkintä kiinnitetään sen jälkeen, kun valmistaja on itse todennut, että hei, me on täytetty kaikki standardin asettamat vaatimukset. Eli periaatteessa tämä on hoidettu riittävällä tarkkuudella. Mutta sitten kuitenkin valmistajan pitää pystyä osoittamaan, että CE-merkinnän kiinnittämiseen on ollut tarvittavat perusteet, jos jotain sattuu. Ja tässä tapauksessa, jos jotain sattuu, tarkoittaa, että tukes tulee kolkuttelemaan ovelle ja kyselemään se CE-merkinnän perään, että mihin se perustuu, minkä takia olette kiinnittänyt. Ja kaikkein pahimmassa tapauksessa tukes tulee siinä vaiheessa kolkuttelemaan ovelle, jos jotain sattuu ja teidän tuotetta epäillään siitä.
niin teidän pitää myöhemmin pystyä osoittamaan, että te olette täyttänyt nämä kaikki vaatimukset, mitä tässä on ollut, niin riittävällä tarkkuudella, ja teillä on ollut riittävät todisteet se CE-merkinnän kiinnittämiseen. Ja sen takia tämä koko alkutestaus ja se laatujärjestelmä tulee tehdä dokumentoidusti. Ihan oman oikeusturvan kannalta. Eli tuotteen CE-merkintä vaatii, että teette alkutestauksen ja sitä varten valitsette ne ominaisuudet, mitä te haluatte määrittää. Ja määritätte ne ominaisuudet standardin perusteella ja sen lisäksi, että teillä on dokumentoitu laatujärjestelmä, joka täyttää se standardin asettamat vaatimukset. Ja sitten myöskin ne vastuut ja velvollisuudet teidän välillä ja ilmoitetun laitoksen välillä tai testauslaboratorion välillä vaihtelee erittäin paljon se CE-merkinnässä käytettävä standardin mukaisesti. Mutta niitä ei tarvitse kuitenkaan, niitä vastuuta ja velvollisuuksia ruveta itse arpomaan, vaan ne on hyvinkin selkeästi annettu siinä standardissa, että kenen pitää hoitaa mitäkin.